Taas nyt tulisi sit vähän glitseä tosta MV3. Nyt voi vaan näyttää, miten pääsee tämän lentokoneen katoa, kun mä en vaan osaa hyvin. Joskus se onnistuu, mutta nyt se ei niinku. Mä en nyt oo varma, onko nää tästä glitsejä menee täältä. Tänne tässä. Nyt ei varmaankaan tämäkään. Menee niinku tosta reunaa pitkin tuonne. Mä voin koittaa vielä kerran, jos tää epäonnistuu. Näin. Sitten tästä pääsee siivellä, voi mennä totakin kautta. Mä oon tottunut mennä täältä. Tästä näin. Sitten tästä matalaksi. Tästäkin pääsee, mutta sniperilla ei ainakaan hyvin pääse. Ja sitten tästä nostan seisoo ja katsotaan tohon. Sitten tästä hypätään kerta tohon. Tonne voi mennä. Tai sitten tähän reunaan. Sitten tästä siis tästä. No mä nyt pääsen niinku tosta tonne. No niin, nytten. Ja. Sitten tästä. Tämän päältä menee tähän reunaan ja sitten niinku hypätään tonne. Näin. Sitten seuraava. Siis tästä. Tämä päältä hypätään tähän. Sitten tähän. Ja hypätään tuonne. Se on paljon vaikeampi kuin tuolla muualla ne. Sitten olisi vissiin joku. No tää ei oo glitch, mutta tähän kun menee makaamaan, niin se näyttää takapäin semmoiselta, että se niinku katsoo siinä alaspäin. Ja se taitais olla sit siinä tältä kertaa. Niin. Ja sit vielä tiedoksi, että jos on infekteris joku tuolla, niin voi hypätä tähän ja hypätä ja puukottaa siinä. Mut se olisi vissiin siinä tällä.